Keväällä saatiin ensimmäiset torot ja sitten tuli vähän toistakymmentä ja ollaan oltu kyllä tosi tyytyväisiä. Et etenkin sähköleikkurit on ollut kyllä, se on ollut tämän 10 vuoden aikana ei varmaan mikään kone ole herättänyt niin paljon positiivista fiilistä niin pelaajissa kuin kentähoitajissa. Meidän lyöntipaikoilla greeneillä olevat sähköleikkurit. Erittäin positiivi fiilis, eli greenikoneet ovat erinomainen e-Reflex 3370 on paras leikkuri, mä oon koskaan käyttänyt. On ollut kyllä hyvä fiilis niistä, että leikkun jälkeen on ollut tosi hyvä. Sitten toi ruiskut on toiminut kyllä hyvin. Noi vaahtomerkkaimet ja sitten ne Sonic Boomit, niin ne on ollut hyvä lisä tohon noin, että niillä on saanut tarkkaa jälkeä ja ei tarvitse bunkkereita niin paljon varoa, kun se nousee automaattisesti puomi ylös. Se isompi ruisku, se on erittäin mukava ajaa ja se säili on sen verran iso, että saa koko kenttä yhden päivän tehty. Eli ruiskutuksen eli lannoituksen ja torjunta-aineen levityksestä menee hyvin ajoissa. Meillä on paljon pelaajia. Täällä on kuitenkin se 90 000 kierrosta vuodessa ja meidän kentähoitajat tekee töitä pelaajien keskellä. Niin pelaajilta on tullut todella paljon kommenttia siitä, että kuinka kiva, että jos vaikka tiileikkaaja leikkaa tiitä siinä lähellä tai greenilleikkaaja leikkaa siinä lähellä, niin se äänettömyys, se sellainen, että ei ole sitä meteliä joka puolella, niin siitä on pelaajilta tullut todella paljon positiivista. Toron yksiköt on helppo terottaa ja säätö on tarkka ja nopea. Toron koneissa vähemmän korjattavaa ja käyttökatkoksia. Fiilis on kyllä hyvä, että hyvät me saatiin nyt ne takaisin ja niillä on kiva niin kuin ajaa ja toivottavasti ne pysyy nyt täällä Pikkalassa vähän pidempään. Ja yleisesti kaikki koneet, meillä ei ollut mitään vuotaa eikä mikään ongelmia, eli breakdownit ovat todella vähän. Kyllä huoltokatkoksia on ollut sen verran vähän, että kyllä se on niin, että kyllä count on it, että kyllä sen takana voi seistä.